No moro, se on Lilja Raili. Tänään ollaan Akaan Viialassa osoitteessa Palokatu 38. Täällä on tämmöinen rintamamiestyylinen omakotitalo, joka on saanut tommosen elintasosiiven. Se on tarkastettu 2008 lopputarkastettu, niin siinä kohtaa. Täällä on pinnoiltaan melkein kokonaan remontoitu talo ja pinta-alaa oli, sanoinko mä sen jo, sen 125 neliöä. Ja oma tontti 957 neliöä ja tarkemmat tiedot löytyy sitten etuovesta. Tommi näyttää teille tämän talon tarkemmin. Eli nyt te olette nähnyt tämän talon sitten kokonaan. Ja tämä on todella ihana talo ja aika hyvin remontoitu, niin tämä on parempi livenä, että tervetuloa katsomaan. Soitellaan.